Veneessä on käynnistysakku erikseen ja hupiakusto löytyy täältä. Aha. Siellä, on kolme kappaletta 100 ampeerituntisia akkuja. Okei. Okay. Ja, no, ne on aika isot. Ja täältä löytyy myöskin inverteri, joka laitetaan päälle. Okei. Okay. Päälle. Tuosta katkaisijasta. Noin. Katsotaan kohta, miten se toimii lisää. Mutta mä näytän ton akkumonitorin, josta voi tarkkailla, että miten akut voi. Akkumonitori on tässä seinällä. Painat BAT 1, se tarkoittaa hupiakustoa. BAT 2 on starttiakku. BAT 2 on starttiakku, okei. Ja se näyttää 4 tietoa. Tämänhetkinen jännite. Nyt on 14 volttia, koska on maasähkölataus päällä. Okay. Seuraava näyttää tämän hetken kulutusta. 9 ampeeria on plussaa, eli laturi lataa 9 ampeerilla. Ja 10,5 ampeerituntia on ladattavaa, eli akku ei ollut ihan täynnä. Okay. Aha, okay. Ja tuossa se laskee, että kuinka paljon sulla riittää kapasiteettia, kun mä oon sinne kertonut, että siellä on 300 ampeerituntia. No, silloin kun akut oli uudet, ne ei ole enää uudet, jolloin sitä on vähemmän. Ja starttiakulle saa samat lukemat, kun katsoo tuosta noin. Sitä voi vähän nopeamminkin kelata. Mutta tämä jännite on tässä kaikkein tärkein, sitä kun katselee, niin... Ja starttiakku myös lataa, jos on se maasähkö, että molemmat akut lataa, jos on maasähkö päällä. Ja... Kyllä. Okay. Samoin aurinkopaneelit lataa molempia akkuja. Okay. Siinä on semmoinen kytki, mikä vaihtaa sitä niin kuin tuolle starttimoottorille ja sitten hupiakuille. Sitten kun se on täynnä, kun se startti, niin sitten se laittaa pelkästään tuonne hupiakuille sinne. Aha, näin. Okei. Okay.